Nyt me lähdetään tekemään helppoa versiota Philly cheesesteakistä. Laitetaan vähän öljyä parilla pintaa, sen jälkeen paprikaa, vihreätä, punaista sekä sipulia pienenä sinne ja toisella puolella sitten öljyä ja laitetaan vähän lastalla sitten ympäriinsä. Sen jälkeen naudan sisäpaistia oikein ohueksi siivutettuna ja pippuria siihen sitten päälle ja samaten suolaa ja lopuksi vielä valkosipulijauhetta oikein reilusti. Sekoitellaan tää nauta sitten yhteen ja annetaan makuja vähän tasaantua ja annetaan sitten kypsyä näiden loppuun asti. Ja tässä kohtaa laita vähän voita parilla pintaa ja sitten leikatut patongit siihen sitten ottaa vähän väriä. Ja tässä kohtaa laitetaankin sitten jo seosta yhteen ja koskelaskia cheddaria tonne. Käännä patongit ympäri ja sen jälkeen sekoittele vielä seos kasaan, niin siitä tulee tämmönen mössö. Sen jälkeen laitetaan sitä oikein reilusti tonne leivän sisään ja ei muuta kuin kansi päälle sitten patonkiin. Ja nyt me päästään nauttimaan seuraavaksi tästä omasta versiosta Philly cheesesteakista. Valmistuu helposti ja toimii arkiruokana ja valmistettu Blackstone parilla grillillä.